Jes, eli lyhyttä pätkää tästä Chromista. Hiekkatiellä vähän ajelua. Kävin kuvailemassa tässä juuri uuden videon. Se tulee jossain kohin kanavalle. Eli mulla on täällä FMC-hupparin tässä etutaskussa. Mulla on täällä tää kolmijalka ja kameran toi kehikko ja mikrofoni. Niin just pystyy ajelemaan tällainen setti kyydissä. Täältä vaan virrat päälle, tappukatkaisija pois päältä. On muuten tää tanko oikeesti aika oudossa kulmassa. Eli täytyy se kyllä vaihtaa. Niin mielenkiintoinen. Ja täytyy toi akku laittaa varmaan seuraavaksi laturiin. Tää tuntuu jotenkin olevan akku niin tyhjä, kun tällä ei ole tosiaan ilmeisesti juuri viime aikoina ajeltu, niin se kyllä se pääsee kesälläkin lämpimässäkin vähän tyhjeneen, eli välillä se pitäisi muistaa ladata. Täältä vaan sitten vauhdin huumaa Chromilla. Mahtava keli kyllä sattuu, eli aina kun on tällainen keli, niin pitää useampi video kuvailla päivässä, eli mulla on aika hyvin mulla tuo ideanvarastossa ideoita ja niitä tulee toteutettua aina kun keli antaa myöden. Eli harvoin viittii pilvisellä tai sateisella kelillä kuvata. En tiedä mikä tän videon pointti oli, mutta tää oli nyt tämmönen ihan supernopee Chromilla 200 metriä ajaminen. Mä laitan sen akun laturiin, niin ei lopu virta kesken. Täällä sitä taas vipeletään Chromilla. Aika hurja peli kyllä. Että vaikka tässä on siis aika onnettomat teholukemat, eli 7,6 kW vakiona. Kevarissa on silloin 11. Tässä on toi vaakasylinteri ilmajäähdyttäinen 125, ei mikään kauhea tykki. Mut kun tää pyörä painaa kuitenkin sen noin 100 kiloa, niin kyllä tää nyt ihan tarpeeksi liikahtaa tuolla moottorilla. Chromi on vähän semmonen, että mihinkään ei saa olla kiire, että jos tällaisen ostaa. Että jos pitäisi kiireellä päästää, niin sitten pitäisi ostaa joku kisapiikki, joku KTM EXC tai Kakiva Mito tai joku kakstahtipiikki, jos vauhikkaasti pääsee. Mutta jos ei ole kiire, niin Chromi toimii kyllä erittäin hyvin. Tää on vähän sellainen mopo siis kyseessä.